Suomi tunnetaan koulutuksestaan. Meidän vahvuutemme on ollut se, että korkeasti koulutetut, pätevät opettajat ovat kyenneet kantamaan vastuun oppimisesta ja opetuksesta samankaltaisena laadukkaana läpi koko maan. Kun maailma muuttuu nopeasti, nämä laadukkaat ja tasa-arvoiset koulut ja niiden toimintakulttuuri ei automaattisesti periydy seuraaville sukupolville. Sitä varten haastan meidät kaikki käymään keskustelua koulutuksen ja koulun tulevaisuudesta. Mikä on koulun tehtävä? Millainen on hyvä koulu? Mitä asioita haluaisit, että lapsesi lähikoulussa oppisi? Ja millaisessa koulussa sinä uskot, että parhaiten oppisit uusia asioita? Näihin kysymyksiin vastauksen hakeminen on meidän kaikkien yhteinen tehtävä. Niin oppilaiden, opettajien, koulun muun henkilökunnan, vanhempien, koko lapsen kasvuyhteisön kuin kunnallisten päättäjien ja myös valtakunnan päättäjien. Kun löydämme näihin kysymyksiin keskustellen yhteisen näkemyksen, samalla varmistamme sen, että tulevaisuudessakin jokainen koulu on paras koulu.